Joo, ilta on saunassa käyty ja näin. Tänne oli eka rauhallinen lenkki flunssan jälkeen. Ensi viikko nousu jo testi juoksua ja viikonloppu noin 60. Minähän muuten Jesse Pynnöselle laitan viestiä, että olisiko sitä kiinnostanut tähän, kun se Jesse Pynnönenhän tekee semmosia jaksoja, se on eri urheilulajissa, niin minä laitan sille, että kiinnostaisiko sitä juoksu. Sehän olisi nimenomaan ollut siinä, että tuommoinen iso ukko on se podari tai kehonrakentija, niin koettaisiin semmoista lajia ja sitten siinä juostaisiin vaikka, ei se tarkoita sitä, että lähdettäisiin juoksemaan mikä pitkä lenkki, vai juostaisiin vaikka kilometri semmoista minun normivauhtia. Niin olisi mukava katsoa, että miten se kilometri mennään semmoista viiden minuutin kilometrivauhtia, niin miten se semmoisella isolla miehellä niin jalka liikkuisi. Mutta Jesse ei innostunut asiasta. Elikkä minä tiedän aina vaimon puhelimella semmoista kelliä, kun iPhoneissa on tämän kamera auki. Vaikka se olisi lukittu, kamera on auki. Niin minä otan tällä aina itsestä videoita ja kaikkea paska. Saatan ottaa 50 kuvaa ja vaimon iPhone, tehdäänpä källiä. iPhone on paskapuhelin. iPhone on paskapuhelin. iPhone on paskapuhelin. Paska. Sitten tietenkin kuvia pitää. Tätä muutama. Noi vähän otetaan, kato. Tää vähän kuvia tuota. Että nyt tuosta ne satakunta kuvuori niin on kahtomista. Tässä on meikäläisen kaksi poikaa. Tässä on kaksi poikaa. Tässä ne on nämä meikäläisen poikaa. Ei oo mistäkin tullut näköjään. Näköjään kameramies. Joo, semmoset iltapärinät alkaa näköjään pojilla nyt.